No niin, eli me ollaan tässä Veitoksen äärellä ollaan ja tämä keskiössä on tämä oletettavasti Pohjois-Suomen suurin petäjä, mihin tämä tarina kehkeytyy. Ja siinä on sitten Kalevala-kirja tulee tähän Elias Löntörötti on se koonnut. Se on siihen, Lusineiltohan on ollut sellainen runolauleja ollut aikanaan. Niin. Sitten tämä Iso Rääsinen on tässä vieressä sitten, mikä on tämä alueen semmoinen tosi voimamies ollut, joka on puolustanut tätä kaikenlaisia vainotaisteluita ollut täällä, niin se on puolustanut ja ollutkin kovaa siinä asiassa. Ja no mennään taas tähän vähän alemmaksi niin täällä on sitten niin Jäkälä, mikä on tämän alueen ollut semmoinen yhden ajan semmoinen tosi voimakas. Siitä on lähtenyt maailmalle lähtenyt, sitä on kerätty paljon, sitä on lähtenyt maailmalle lähtenyt ja sitten sitä on jopa pula-aikana jouttu syömäänkin. Se on ollut niin tärkeää. Ja sitten, sitten mennään myös tämmöiseen toiseen asiaan, niin kuin terva-asiaan mennään. Se on ollut myös tämän alueen suuri hittituote siihen aikaan. Sitä on mennyt ihan maailmalle asti mennyt. Tullut maanviljelys siihen rinnalle ja sitten on tullut nämä. Sitten on kaskettu ensin sitä, mutta kun sitten mehdät on ollut vähän aikaa niin sitten on pitänyt ruveta raivaamaan. Ja sitten on ollut raivaa, että ne on tälle rehevälle maalle raivanneet sitten sitä peltoa. Ja tämä on tämä raatekukka, niin tämä on semmoinen rehevän alueen kasvi justiinsa. Ja se on kasvanut tuolla järvenrannalla, kasvanut hyvinkin runsaasti. Sitten, ja niin tästä raatin nimestähän tulee sitten tämä tarun mukaan myös tämä kylän niin kuin nimikin tulee, että se ei tule niin kuin, eläimestä, vaan se tulee tästä raatteesta. Se on vanhat eräänkävijät, mitkä tänne on tullut asuttamaan tätä, niin ne on ensinnäkin ristineet tuon lahen suureksi raatelaheksi justiinsa. Ja niin siitä on sitten jonkun tarun mukaan, se on käänteisnä sitten semmoinen kuin vesiahma on se kasvin nimi justiinsa ja siitä oletettavasti on tullut tälle nimi sitten. Ja sittenhän mennään tää Veisosta ylöspäin, tässä on hauki ja se on ollut kans järvessä ollut kala ja se on ollut hirviä ravinnonlähe ollut siihen aikaan tälle kylälle ja niin sitä on kalastettu jopa niin paljon, että se on mennyt ehtyä ja sitä on pitänyt rajoittaa sitten sitä kalastusta, että niin se ei loppuisi ihan kokonaan. No sittenhän mennään, tässä on näitä vainioita, kun ne on raivanneet tätä peltoja tänne, ne vainiot on tässä, se raaton tuossa ja sitten mennään taas ylöspäin tuonne ja silloin se orava on sitten ja oravan nahkoilla, niin silloin maksettu veroja ja se on niin kuin kaupankäynti välineenä ollut sitten ja verot on maksettu sillä. Ja siinä on oikeastaan tämän kylän tarina aika lailla, että varmaan ne muutakin on, mutta tämä ainakin. Ja kiitos. Kylpäs hiplaamaan, mutta se täytyy johonkin vaan lopettaa. Näinhän se on. Joo. On kyllä huikea teos. Ja todella hyvällä paikalla tästä. No tämä on kyllä hyvällä paikalla, joo. Että